Hitsit, mulla on tylsää. Eiks tää vois tapahtua mitään jännittävämpää? Moi? Kono Arisa Ahokainen no mune no haato ni dokinto kimashita desu! Dokinto! Hei blondi, mitä sä just sanoit? Dokinto! Ei vaan ennen sitä! Kono Arisa Ahokainen no mune no haato ni dokinto kimashita desu! Arisa Ahokainen, Ahokainen! Ahokainen! Ahokainen, Ahokainen! Arisa Ahokainen! Dokinto! Hei jätkä, haastat sä Riitaa! Arisa Ahokainen!